Vittu saatana, perjantai aamua täältä. Tässä kun nyt raakapätkiä niin on tekemässä, niin montako sekuntia kerkesi äsken puhua? 20 sekuntia, niin katkas itekseen tuosta tämän nauhoituksen. Vittu. Tässä nyt perkolaattorikahvia vettä. Aamu, se on 5/5. Erittäin hyvä. Avec, persen reikistä. Sittenhän joku sieltä mokkama, osta mokkamasteria. Eikö mokkamasteria osta, kun milläs korvilla sillä on taas kuunneltu? Koska mokka, tämähän tuli mokkamasterin tilalle, tämä. Mokkamasterin tilalle. Täällä oli mokkamasteri, että tämä vaihdettiin mokkamasteri, tämä. Koska mokkamaster on yliarvostettu persen reikä. Ihan yliarvostettu pyllyreikä. Pitää halapahalli vie se aveekki. Tässähän on... Vaihdamme tuotteet, vaan kuittia vasta vaihto-oikeus, ei koska alushuolta tässä hukkii kuin uima-asu. Ostas alushousut ja pitäis päivä ja veis takaisin, että ei. Persille ja Pierulle haisevat alushousut veis takaisin, että ei nyt. Ei ollut oikein hyvät nämä, että pakko olisi pallolaatte. Persille haisevat alushousut ja Hiele haisevat sukat takaisin. Jaha, kuka se siellä? Tosiaan, niin mikä helvetti, niin se on tuo... Emäntä lähti parturiin. Nyt lähti parturiin, niin on se nuo akat. On ne nuo akat, kun ne tämmösiä pitää vielä laittaa. Tämmösiä pitää vielä laittaa. Oho. Sitten näitä vittu, niin näitä reppi vittu, niin kunnolla naipikki, niin näitä on pitkin sänkyä lentelillä. Näitä vittu on tukaanpaloja. Aina on tukka jossa tyynsäkin. Aina on tyynsä näitä tukaanpaloja. En suosikele kyllä tuommoisia laitamille pyyppiä. Ohoi. Kyllä se tästä. Ja tosiaan sitten lippis tuo armilippis laitetaan semmoiselle henkilölle kuin Juha. Juha ja Sonkajärveltä. Ja Juhalle tuli työlippiksessä. Työhommi halusin laittaa nyt sinne. Tuli kyllä hirveästi kommenttia. Nyt tuohon, että meni ihan vaikea ruveta arvon viehimmään sitä, että niin paljon tuli sitten kommenttia sinne, niin pitää kahtoa tätä. Arvonko minä vielä kuin ekstra hatu toisen. Mulla on niitä pinkkejä vua jäljellä. Ehkä semmosen pinkin posi toisen, ehkä. Tää kahtoo nyt, mutta hirveästi tuli vielä kommenttia siihen, niin ja tosiaan, niin no sillä päähinen, eli paahine.net, niin siellähän niitä on tupaittajien tuotteita, minunkin hattuja ja noita, niin minä voin sinne sanoa, että se piti olla, mutta minä voin sanoa, että vaan, että minä en huomannut sitä nyt, niin se armilippisin, että siitä sop ostaa niitä, mutta sehän menee silloin tuohon, että minähän en suon niistä rahoa. Vaan minä, mitä ihmiset on ostanut, niin minä osannut sitten tilalle tuotteen, eli se lähettää mulle sitten sieltä niitä hattuja ja noita hattuja ja vielä asiassa, että mitä minä otan sitten itselle, että en ota rahana, vaan otan niinku tuotteena. Ja niitä minä olen sitten arponut ja jo, että on myynyt. Jollekin humalaiselle on. Se on 100, sillähän minä myön kerran yhden hatun humalaiselle ja semmosia. No onhan se tosiaan se 100 sen vierellukin ollut, että
Saan Eron vierailu oli silloin kerran. Mutta tuota... Kuitenkin niin. Ja enhän minä tiedä tottuta ikinä, että paljonko se myypi niitä minun tuotteita, kun en minä niistä saa mitään paperille, että se voi myyä minun tuotteita minun nimellä vaikka kuinka paljon ja sanoa, että tämän verran on mennyt, että se lähettää mulle 2 lippistä. Niin. Ei voi tietää. Eli jos minä haluaisin, niin, kuin, niin sehän pitäisi ihan oma käsi ottaa tuomana, että jos minä haluaisin niin tuommoisia, niin ihan itse ruveta niitä hoitamaan se homma ja valmistamaan sun muuta. Ja mutta en niin tarpeellisessa sitä, että kyllä katenuin niin riittää. Mulla nyt on ihan sama, että saapui joku nettikappa sitä rahova ääni. Ei pidä olla nimenomaan tämmönen ajatusmaailma, kun semmoisen ajatusmaailma, kun ottaa tässä elämän. Ei pidä olla ahne, nimenomaan. Ei pidä rahan ahne olla. Se on se ahne, se on se kaikista pahin, jos laittaa ahnetikman joka paikassa. Että tuota... Aina pikkubisneksillä sop rahaa sieltä tieltä, mutta ahne se ei sua ikinä ruveta. Että tuota... Sitä rahaa tulee, jos on tullakseen ja... Muistetaan edelleen se, että... Sitten, että kun se 4 kuoppa tullut siihen muuhun, niin mitään ei vie mukaan. Mitään ei viedä mukana sitten. Että siinä vaiheessa ei ole väliä, oliko 1 020 000. Tilille. Mutta näin. Lopetellaan tähän perjantaa aamupäivän, kello on 5:12. Tästä lähtee suoraan videolinjalle ja sitten minä odotan, että emäntä tulee parturista ja sitten minä lähden käymään jumpalla. Elikkä näihin kuvia nyt alkaa video tuossa venyä. Yli 7 minuuttia tullaan raakana nyt. Raakaa kama. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Rakastavaiset siellä. Näihin hempelytunnelmiin.